Perfect Fit Brabantia roskapussit on suunniteltu sopimaan täydellisesti Brabantia roska-astiaasi. Jokaiselle mallille on olemassa täydellisesti sopiva roskapussi. Ja ne ovat erittäin miellyttäviä käyttää. Sidonta nauhasta vetämällä voit poistaa ja sitoa pussin kiinni ja kantaa sitä. Pussit ovat erittäin vahvaa, repeämätöntä muovia. Pussit on helppo laittaa paikalleen, sillä ylimääräinen ilma pääsee poistumaan tuuletusaukoista. Pussit on tehty eritoten Brabantia roskakoreille, minkä ansiosta ne eivät jää näkyviin, kun kansi suljetaan. Löydät helposti roska-astiallesi sopivan kokoisen pussin kätevän värikoodin avulla. Tarkista Brabantia roska-astian sisällä oleva värikoodi, niin tiedät heti, minkä Brabantia Perfect Fit -pussin tarvitset. Siten löydät aina oikean koon. Brabantian Perfect Fit -pusseja on saatavilla eri kokoisina, rullalla ja kätevässä jakelupakkauksessa.